voidaan ajaa kiinni. Jos... Kyllä. Jos siellä paukuttaa menemään yli sekunnin kovempia kierrosaikoja kuin vastustaja, niin siinä saa jo aika pitkän kierron kiinni niin muutaman kierroksen aikana. Siinä vaan kerta kaikkiaan. Niin ei taipunut. Ja tämä tuossa on jännä pomppu juuri ennen. Juuri tuossa jarrutuskohdassa, tuossa radan kohdassa on sellainen pomppu, että kun just siinä kohtaa painaa jarrua, niin vähän aikaa pyörät on ilmassa. Ja sitten kun ne laskeutuu, niin sitten ne on lukossa.